Oikein sydämellinen lämmin ja aurinkoinen terveys meiltä täältä Espanjasta tänään, täältä Villa Martinista Orihuola Kostalta. Ja tänään mä haluan esitellä teille aivan huikean kohteemme Villa Martin Club, jossa meillä on jäljellä vielä 6 aivan fantastista kattohuoneistoa, joista huikea näkymä tuolle taakse näkyvälle Mar Menorille, Välimerelle sekä kaikkialle, voisiko sanoa, yli kattojen tuonne kaunis panoraamamaisema. Ja näitä asuntoja on tosiaan aivan huikealla aurinkoterassilla jäljellä 6 kappaletta. Ja nyt me mennään katsoa, miltä nämä asuntokaunokasat näyttää tuolla sisällä. Mutta ennen sitä vielä haluan kertoa, että sulla on kaikki palvelut tässä vierellä. Löytyy golfkentät, viereltä löytyy uudet kaupat sekä kaikki mahdolliset palvelut, mitä tarvii. Mutta nyt mennään katsomaan tämä itse asuntokaunokainen tuolta sisältä.